Saat autosta hyödyllistä informaatiota ihan tavalliseen arjen ajoihin. Tervetuloa kansanautomiehen matkaan. Tänään esittelyvuorossa tämmönen Ford Fiesta. Todellinen pikkuautojen klassikko. Tätä autoa valmistettiin vuodesta 1967 asti ja vuodesta 2008 vuoteen 2020 tämä oli Britannian myydyin auto. Suomessa Fiesta pääsi viimeksi listoille 2022, jolloin tämä oli Suomen 36. myydyin uusi auto. Harmillisesti Ford lakkautti tämän tuotannon viime vuonna 2023, joten näitä saa enää käytettynä. Tämä kyseinen yksilö on vuosimallia 2017. Käytännössä täysin samanlainen auto on kaikki, jotka on valmistettu vuodesta 2017 vuoteen 2023. Varustetaso tässä yksilössä on Titanium. Tämä on 1-litrasella EcoBoost-moottorilla ja tällä on ajettu semmoinen 60 000 kilometriä. Käytettynä tämmöisen hinta tällä hetkellä on noin 11 000 euroa. Jos näitä saisi vielä uutena, niin tämmöisen vastaava hinta uutena olisi semmoinen 23 500. Ford on esitellyt tämän Fiestan jatkumoksi niin ikään Puma-mallin, mutta se on jo selkeästi korkeampi, isompi ja myös vähän kalliimpi. Nettiautossa about tätä autoa vastaavia autoja löytyy tällä hetkellä semmoinen vajaa 100 kappaletta. Ja yhteensä näitä Fiestoja on myynnissä jopa 600 kappaletta. Hyvin on siis tarjontaa, jos haluaisi tämmöisen itselleen ostaa. Fiesta on mainio auto, oli myös mun yksi ensimmäisistä autoista. Tämä on todella näppärä, sopii erityisesti kaupunkiin tai perheen kakkosautoksi. Mutta tuutte näkee, että yllättävän paljon tänne mahtuu tavaraakin. Eli sopii kyllä tarvittaessa myös edulliseksi perheautoksi, kunhan ymmärtää mitä on ostamassa. Sitten aloitetaan varsinainen tulikoe. Laitetaan kuskin penkki keskipainoisen, keskipituisen, muutenkin aika keskinkertaisen kaverin mittoihin ja katsotaan paljonko jää tilaa ja mitä täältä löytyy. Kuskin penkille on helppo käydä sisään. Auto on aika matala, joka kannattaa huomioida, jos kyykkääminen aiheuttaa hankaluuksia. Penkki säätyy täysin manuaalisesti jalkojen välistä vivusta eteen ja taakse sekä sivuilla olevasta kahvasta ylös ja alas. Selkänojan kallistusta säädetään rullasta pyörittämällä ja tämä rulla on kyllä sijoitettu kiusallisen hankalaan paikkaan. Enemmän näkyvillä oleva rulla säätää ristiselän tukea. Ratin säätö on manuaalinen ja plussaa siitä, että korkeuden lisäksi myös syvyyssuunnassa on hyvin säätövaraa. Tämän ansiosta suurin osa kuskeista löytää tällä autolla erittäin hyvän ajoaseman. Mitä sitten käy, kun koitetaan laittaa keskipituisen ja keskipainoisen kuskin taakse keskikokoinen matkustaja? Takapenkille istumista voi kutsua enemmän ahtautumiseksi, jaloille on tilaa vain juuri ja juuri. Keskikokoisella matkustajalla polvia ei sentään vielä ahdista, mutta yhtään pidempi kuljettaja luultavasti tuntisi matkustajan polvet selässä. Just mahtuu. Jaloille jää pikkasen tilaa, pää osuu kattoon, mutta kyllä tää nyt matkustaa. Jätäpä muuten alle kommenttia, minkälaisia autoja sä haluaisit, että ensi kerralla testataan, tai minkälaisten ominaisuuksien tai tilojen läpikäymisestä olisi erityisesti sun kannalta hyötyä. Muista laittaa myös kanava tilaukseen, niin saat jatkossa aina tiedon heti, kun muut tulee seuraavia videoita. Mitäs Isofix-kiinnikkeisiin menee turvaistuin keskimittaisen ja keskipainoisen kuskin taakse? Turvaistuimen asennus onkin melkoinen operaatio, muun muassa auton mataluuden ja takaoven koon takia. Isofix-kiinnitykset osuu ainakin tämän Syberxin kanssa kohdalleen helposti ja telakan tukijalankin mahtuu asentamaan. Sitten taaperon istuin telakkaa. Turvaistuimen selkänoja ottaa etupenkkiin kiinni niin, että ei mitään toivoa mennä paikalle. Eli turvaudutaan varavaihtoehtoon. Pelkääjän penkki niin eteen kuin vaan tarve. Ja tälle puolelle mahtuu turvaistuin ihan kelvollisesti. Pystyy myös oikeasti käyttämään. Asia, johon kannattaa kiinnittää istuinta tai telakkaa hankkiessa huomiota, on tämä istuimen pyörittäminen. Helpottaa valtavasti elämää, kun lapsen kanssa ei tarvitse painia vinossa, vaan hänet pääsee istuttamaan sisään suorassa linjassa. Mites tuonne pelkääjän paikalle sitten mahtuu, kun tämä turvaistuin on täällä takana? Katsotaan. Aika ahtaaksi menee jalantilat, mutta kyllä tässä nyt istuu. Penkkiä voi säätää eteen ja taakse. Selkänojaa kallistaa, mutta kun tuo turvaistuin on tuolla takana, niin ei näille voi tehdä mitään, ellei halua istua vielä pienemmässä tilassa. Päätilaa sentään on ihan kelvollisesti. Testataanpa sitten, miten takapenkille jää istumatilaa. Keskipenkille ennemminkin könytään kuin istutaan. Niskatuki on ihan passeli ja tässäkin pää hipoo kattoa. Sivusuunnassa jää niin vähän tilaa, että en suosittele koulumatkaa pidemmille siirtymille. Sitten laitetaan pikkuauton tavaratila todelliseen tulikokeeseen. Kurkataan kuitenkin ensin, miltä se näyttää tyhjänä. Manuaaliavaus ei varmaan yllättänyt ketään. Sen lisäksi täällä on featureinä kätevä hattuhylly, jonka saa pois. Ja nyt me otetaan se pois, jotta on vähän helpompi pelaa noiden tavaroiden kanssa. Hattuhylly on kiinni parilla klipsillä ja on kätevä irrottaa. Sitten tavaroita sisään. Aloitetaan 50 litran putkikassista.
Toisena laitetaan sisään lätkäkamat tällaisessa repussa. Tämä on usein hankalampi asetella kuin perinteinen lätkäkassi, mutta hyvin mahtuu tääkin. Sitten joka golfarin normitesti. Sulla on driveri bagissa. Mahtuuko se konttiin vai pitääkö ottaa puut pois? Ei kyllä usko, että... Ei ihan kauhean lähellä, että mahtuisi. Puut ja sontsa pois. Nyt varmaan menee. Aivan heittämällä. Olisikohan pikkufiestasta lapsiperheen autoksi? Britax Mile 3 yhdistelmärattaat. Katsotaan meneekö. Sitten vielä varsinainen istuinosa ja luukku testin vuoksi kiinni. On kyllä pakko sanoa, että yllätin ittenikin. Meni todella helposti sinne sisään. Jäi suorastaan tilaa. Tännehän mahtuisi vielä vaikka hoitoreppu tai oikeastaan vähän muutakin. Nice. Entistä näppärämmäksi tämän tekee sen, että penkit kaatuu kahdessa osassa. Sukseluukkuu ei yllättäen ole, mutta tälleen täällä menisi varmaan aika paljonkin tavaraa. Tuohon puolelle uppoo yllättävän paljon ja jotain pidempää tuohon. Kaatuu tää toinenkin puoli. Infotainmentin eli viihteen, navigoinnin, JNE osalta tämä Fiesta tukee langallista Apple CarPlayta ja Android-autoa kosketusnäytöltä, joka toimii varsin sulavasti. Kukaan täysjärkinen tuskin siis käyttää auton omaa ohjelmistoa muuhun kuin radion kuunteluun ja auton osoituksien säätöön. Eli ei muuta kuin puhelin kiinni ja menoksi. CarPlaylla onnistuu mallikkaasti navigoinnit, Spotifyn soittamiset ja vaikka äänikirjojen kuuntelu. Poppeja pystyy säätämään omista napeistaan ja ilmastoinnin säädöt tapahtuu selkeistä omista näppäimistään. Tällä varustetasolla Fiestassa on automaattinen ilmastointi, edessä penkin lämmittimet ja talviajoa helpottamaan myös lämmitetty tuulilasi. Vaihteesta on automaatti, josta löytyy myös sporttimoodi, mutta siitä ei sen kummempaa iloa ole kuin että pitää kierrokset normaalia korkeampana. Sitten viimeiseen ja vähäisimpään osuuteen, eli ajamaan autolla. Ensimmäisenä huomio kiinnittyy itsellä automaattivaihteiston toimintaan. Ford ei varmaan ole käyttänyt tässä parasta tai kalleinta teknologiaa, ja vaihtaminen muistuttaa hieman kuminauhan venyttämisen ja nykimisen yhdistelmää. Mutta kyllä se eteenpäin vie, eikä tarvitse veivata niitä manuaalivaihteita. Ajaminen tuntuu oikein mukavalta, ja auto tuntuu pysyvän jämäkästi tiessä. Ratista löytyy hyvin säätimiä kaikkein olennaisimpaan, äänenvoimakkuuden säädöstä vakionopeuden säätimeen. Vakionopeuden säädin ei ole adaptiivinen, eli jos huomio herpaantuu, se karauttaa tylysti edessä hidastelevan puskurista sisään. Jonkinlaista kaistavahtia tämä näyttää mittaristossa, mutta muun uskallus koeajossa ei riittänyt ajaa niin penkkaan, että se olisi merkittävästi tarttunut mukaan. On siis selvästi ajajan auto. Auto on varsin matala, mutta siitä huolimatta ohjaamosta näkee mun mielestä oikein hyvin ulos. Pieni koko tekee tästä todella näppärän esimerkiksi kaupunkiajoon, mutta ei tää tolkuttoman epämukavaksi myöskään kovemmissa vauhdeissa mene. Ahtaissa tiloissa ja vaikkapa taskuparkkiin laittaessa tää on ihan yliveto. Oikeastaan ainut, mitä voisi kaivata silloin kun tätä veivaa pieneen tilaan, on peruutuskamera. Mutta tästä löytyvät parkkitutkat kyllä varoittaa mallikkaasti takana olevista esteistä. Tällä testatulla autolla ajetaan lähinnä lyhyttä kaupunkiajoa ja sen johdosta keskikulutus on noussut jopa hieman yli 6 litran sadalla. Mutta sekalaisessa ajossa kulutus asettunee todellisuudessa varsin lähelle valmistajan ilmoittamaa 5,2 litraa sadalla kulutusta. Ajomelu ei ole mitenkään erityisen häiritsevää. Hiljaisissa vauhdeissa tämä on toki monia vähän arvokkaampi auto ja melusampi, ja motorilla tuuli saattaa alkaa tuivertaa hieman äänekkäämmin. Apple Watchilla mitattuna 50 vauhdissa noin 65 desibeliä, 80 67 ja 100 68 desibeliä tämän ajomelun. Kokonaisuudessaan tällaisen Fiestan omistaminen ja ajaminen tulee varsin edulliseksi, ja kehtaan kyllä omien aiempien kokemuksien ja tämän testin perusteella suositella Fiestaa kaikille, joille tämän auton tilat vaan riittää. Fordilla eri varustetasoja on lukuisia ja niiden sisällötkin taitaa välillä vaihdella, eli Fiestaa hankkiessa kannattaa ehdottomasti kiinnittää huomiota siihen, että autosta löytyy ne varusteet, jotka autossa haluaakin olla. Kiitos, että katsoit loppuun asti. Laita tili seurantaa ja kommentoi vaikka alle, minkä auton tai minkä tyyliseen tarpeeseen olevan auton haluaisit seuraavaksi nähdä tällä kanavalla. Palataan!